Olavi Virta varmaan niin kuin mun käsitykseni mukaan on yhtä kuin suomalainen viihdemusiikki. Tuli auringon kulta kultamon, ehkä toisille kauniita on. Sanotaan, että hän oli kuningas ja sitten tuli toinen kuningas, Elvis tuli sitten sen jälkeen, mutta siihen saakka Olavi Virta oli kuningas. Olavi on ollut sen aikakauden kuitenkin super julkis. Semmoista ei ehkä nykypäivänä ole niin kuin Suomessa niin kuin semmoista statustakaan välttämättä. Hän oli niin monen esikuva niin kuin laulajana ja esiintyjänä, että en osaa kuvitella, mitä olisi ilman Virtaa. Kanssasi silloin sä onnen ja... Kyllä niin kuin Olavin merkitys on jotakin niin kuin, jotain semmoista, mitä ei tätä meinaa oikein aina ymmärtääkään. Olan merkitys on suomalaiselle iskelmämusiikille, mies lauletulle iskelmämusiikille ihan poikkeuksellisen suuri, koska en mä tiedä ketään myöhempien aikojen mieslaulajaa Suomessa, joka olisi samantyyppistä materiaalia levyttänyt kuin Ola, joka ei arvostaisi Olaa ihan selkeänä ykkösenä. Et niin Kari Tapiolla kuin Sorsakosken Topilla se Ola on ollut niin kuin esikuva. Kukkaisen tyttöni luo, vaikka ei sua luonani kuulu, eikä näy aatoksin luoksestolla mun suo. Se erikoisuus, että hän oli pääosissa näissä Suomi-elokuvissa, että sitä kautta hänen mainensa ja karismansa tuli niin vahvasti esiin ja se jätti niin syvät jäljet, että ei kukaan voi häntä ohittaa siis sillä tavalla. Jaha, meillähän on täällä vieraita. Annetaan sablonit Olavi Virralle. Suomalaisen musiikkikulttuurillahan on Olavi Virralla suuri merkitys, koska se on, hän on niin kuin hänen laulunsa on edelleen niin kuin varmaan semmoinen, mistä kaikki puhuu. Mä luulen, että se on niin iso tunne, mikä tulee, kun kuuntelee hänen lauluaan, että se on, siinä on jotain niin suurta. Se on jotenkin niin käsittämätön lähetys, että se on ollut se mitä on niin kuin, mikä on lennättänyt selälleen. On niin kaunis ja ihmeellinen. Se oli mun semmoinen, miten mä sanoisin, pelasti semmoisen nuoren unelmiin, pelasti meidän ikäpolven unelmiin. Koska meidän ikäpolvi oli se juuri, joka eli sodan jälkeen. Niin se oli ne unelmat, jotka oli niin tärkeitä, että ilman niitä unelmia ei olisi, varmaan en minäkään olisi tässä. Se, ja roikun edelleenkin unelmissa kiinni. Mutta ne antoi ne Virran laulut. Kyllä mä pidän niinku edelleenkin ihan ykkösen. Että kaikki nykyiset tango tai muuta, niin ne on niinku varioituu. Olavi Virta on niin kuin se tulitikkuvaski, johon mitataan, onko yhtä hyvä, millä tavalla on erilainen kuin Olavi Virta. Siis legenda, tietenkin ei mitään muuta. Paikoiltaan, taivaan ja maan, pois heittäisin, kun katsot minun vaan silmin sinisin.